awesome. Yeah. No niin, katsotaan, jos se katsotaan, että se on hyvä. Sieltä siellempää, sä voit ajaa kokonaan ympäri. Hei. Toi ei kyllä kuulu tänne. Yritä saada se, nyt kokeile siitä. No niin. Ja nyt tällä nyt nelivedon on se. Ei vaan mitään se vaan menee. No perästä vähän kiinni. Ota pidempi pakki vai? Kokeile siitä. Ei mene. Siitä sit vaan. Siitä tuli se toinen kaveri. Otsi vaan. Tänne päivä. Noni. Nyt sitten mennä vaan. Yhdessä ajamaan. Kuule se tiisi pöysi. Stop time! Stop time! 6 and 7 clear. Nyt sit näin. Se päästä maan. Varmasti pystytte. Ja, das ist ein gewisser Abschnitt, wo dann Okay, alles klar.